pitkälle sivuun. Niin... Joo. Ja sitten kun yksi asia on se, kun se kärpikko, niin miksei se mahdu kauan? Kun se lähtee sinne, sillä oikealla on se kärpikko. On varmaa, sitten vasenta niin, niin, ei siinä mitään merkitä. Juha! Juro! Juro! Juha, ei mitään hei! 0-0! Siinä meidän rankkerikortti. Koskiko se vai ei, mutta se suoraan ohi? Mitä? Koskiko Marko? Ei. Se meni suoraan ohi. Nyt päästiin kesälomaan. Sitten pitäisi riitä.
Sitä viimeistä minuuttia ei olisi tarvinnut olla. Ei olisi tarvinnut olla, se olisi saanut olla pois. Hyvä peli se on. Kyllä se ihan oikein taktiikan vetistäkin. Veti. Tässä oli yhtään Suomi-Ruotsi, klassi oli oikein väri. Joo. Vähän kyllä tietysti edesauttanut, mutta ei se nyt olisi niin kuin kääntänyt tätä mihinkään. Ei, ei. Se oli yksi vetä.